Hyvät kuulijat, saanko esitellä? Kerkee! Laineilla keinui pieni lankka vain, sillä mä ystäväni nähdä sain. Mustavalkoiseen, ilmekiluuseen. Nyt rollataan! Trolliradiota kuunnellaan 101,66. Ville ja Palle mökissänsä olivat yksinänsä. Ovi oli lukossa ja ikkunat olivat tukossa. Ja piipun päällä oli Sä kätes ojenna ja taakse taivuta. Sä kätes ojenna ja sillä piirrä ympyrä. Sä huuki kuuki tee ja pyöri ympäri. Ja sitten lopeta. Vuorten ja laaksojen sylissä kaukana aukeaa muumien mukava Kamala!